ja kerron hiukan nyt konkretian tasolla, miten Pirkanmaalla on tehty tätä vertikaalista yhteistyötä tarjoamalla erikoissairaanhoidon konsultaatiopalveluita perustasolle oppilashuoltoon ja neuvolaan ja perheneuvolaan ja tänne. Ja siellä on kolme tämmöistä tausta-ajatusta, mitä on tehty aikaisemmin. Eli Pirkanmaalla on tehty tämmöinen lasten mielenterveystyön palveluverkko noin vuonna 2009-2010, johon nettipohjalle on kerätty tämmöinen ikään kuin ohjeistus siitä, miten tässä lasten mielenterveystyön palveluasioissa liikutaan. Se on kaikille ammattilaisille tarkoitettu juttu. Löytyy googlaamalla lasten mielenterveystyön palveluverkko Terveysportista ja PSHP:n sivuilta. Ja tiedettiin, että ongelmia, tämmöisiä psykososiaalisen selviytymisen ongelmia on noin 20% lapsista. Ja 10% niitä on sen verran, että he tarvitsevat jotain tukitoimia tai selvityksiä tai perustason asioita siellä lähipiirissänsä. Ja sitten toisella 10% on sellaista jo yksilöllistä selvittelyä vaativaa problematiikkaa. Nämä on kansainvälisiä lukuja ja niitä tässä sitten ihan kotimaisissa tutkimuksissa viime vuosina on todennettu. Ja meidän erikoissairaanhoidon ja eriytyneet palvelut eivät riitä sille 10%, mikä nyt tarvitsisi niitä yksilöllisiä palveluja. Me huomattiin, että tästä palveluverkosta puuttuu pala, ja ruvettiin tekemään sitten tämmöistä perustasolle suuntautuvaa konsultaatiotyötä. Lastenpsykiatrilta käsin perustettiin työryhmä, joka tätä tekee sinne erikoissairaanhoidon sisään. Ja jouduimme ylittämään kaksi tämmöistä estettä, mitä oikeastaan ei saisi tehdä. Toinen on se, että erikoissairaanhoitoa tarvitaan lähete, ja se on samalla maksusitoumus siitä, että kunta niin kun sitoutuu niin kun maksaa ne kulut, mitkä on. Me ajateltiin, että ei voi olla lähetettä konsultaatioon, ja esitettiin kunnille, että voisivatko he ikään kuin suostua siihen, että heidän työntekijänsä voisivat pyytää tämmöistä matalan kynnyksen konsultaatiota ilman lähetettä, vaikka siitä tuleekin kuluja. Ja suurin osa kunnista lähti siihen mukaan. Se vaati semmoista taustakierrosta. Toinen, mikä on ylitetty sitten, on se, että tietosuoja-asioissa niin on näitä erillisiä järjestelmiä, johon tässä jo puututtiin, niin konsultaatiotyöryhmä on toiminut sillä tavalla, että kun mennään konsultoimaan sinne peruskuntaan, niin meidän siis konsultaatiotiimin jäsenet tekee tästä tapahtumasta yhteenvedon, joka tehdään. Ei löydetty muuta paikkaa kuin erikoissairaanhoidon sairauskertomus. Se kirjataan sinne, mutta perheen luvalla se sitten luvataan jaella kaikille tähän konsultaatiotapahtumaan osallistuneilla. Ja kun meillä on 500 perhettä mennyt tämän systeemin läpi, niin kaksi perhettä on kieltänyt, että ei saa antaa kaikille, että he haluaa vain itselle. Ja he sitten jakelee, jos haluaa. Mutta nämä 400 ja päälle muut perheet on ilman muuta suostuneet siihen, että saa antaa niille osallistujille. Ja se menee silloin myös opettajalle, se menee silloin myös päiväkotiin ja näihin tämmöisiin paikkoihin, mihin terveydenhuollon paperit yleensä ei mene. Ja tämä on ollut yksi erittäin tärkeä kulmakivi tässä työssä, että me saadaan kirjattua yhteinen suunnitelma, mitä tehdään. Tuo kolmas, mitä tuossa on, niin on sitten enemmän horisontaalista yhteistyötä. Joo. Ja sitten mä valitan, että nämä seuraavat diat on tosi ahtaita, mutta niitä ei tarkoituskaan tässä nyt lukea. Tässä vaan kuvataan sitä toimintaa. Et pääasiassa mitä me tehdään, niin on sitä, että konsultaatiotyöryhmää voi pyytää paikkakunnalle johonkin juttuun, missä tarvitaan lasten mielenterveystyön asiantuntemusta. Olisi juttu sitten mikä tahansa. Ja yleensä sen pyynnön tekee terveydenhoitaja tai koulupsykologi tai joku henkilö sieltä lähipalveluista. Me ei voida mennä pelkästään koululle opettajan pyynnöstä, vaan meidän täytyy siihen sitten tämän maksupolitiikan takia integroida joku terveydenhuollon ihminen, jolloin voidaan tulkita, että se on terveydenhuollon toimintaa, jolloin siitä voidaan tehdä kuntalasku. Semmoinen rajoite meillä on. Mutta meidän puhelimeen saa soittaa kaikki. Meillä on konsultaatiopuhelin, jota pitää yksi ihminen aina viikon kerrallaan, ja siihen ei vastata sillä tavalla, että meillä ei ole mahdollisuutta pitää yhtä ihmistä koko ajan vapaana muusta työstä siihen vastaamaan, mutta se on aina yhdellä, joka vastaa siitä, ja sinne voi jättää viestin, ja hän ottaa sitten yhteyttä. Saa kysyä kaikissa lasten mielenterveystyötä koskevissa asioissa, ja se on ollut aika hyvä. Ja sitä ei peritä maksua, ja se on kaikille
mahdollinen. Ja sitten konsultaatiotyöryhmä myöhemmin on ottanut myöskin sitten laajentanut työtä sillä tavalla, että siihen otetaan lähetteellä tulevia lapsia silloin, kun ajatellaan, että tämmöinen määräaikainen tai tämmöinen väliaikainen työs tai tämmöinen rajattu työskentely voisi auttaa. Seuraava. Tässä on vain lueteltu niitä asioita tai niitä, ketkä käyttää. Tämä voidaan hypätä yli, mutta se löytyy sitten tuolta. Tässä on kuvattu sitä, että millä tavalla lähetteellä tulevat ja konsultaatiopyynnöllä tulevat niin kuin jotenkin käyttäytyy eri tavalla. Mutta tuo ympyrä tuolla kuvastaa sitä, että kun tähän on tullut nyt sitten 5 vuoden toiminta-aikana noin 500 perhettä, niin 1/3 niistä on siirtynyt lastenpsykiatrian klinikkaan varsinaisiin lastenpsykiatrisiin tutkimuksiin ja 2/3 on jatkanut sitten tämän konsultaatiorupeaman jälkeen peruspalveluissa tai perheneuvolassa tai oppilashuollossa tai muualla. Sitten voidaan mennä seuraavaan. Tässä on yksi palautekysely on tehty tuolloin 2014-2015 kieppeillä ja siinä on kysytty palautetta sekä lapsilta että vanhemmilta että näiltä ammattilaisilta. Lapsia oli tuossa aika vähän, vanhempia on 105, vihreät on niin kuin hyviä ja keltaiset on niin kuin, en tiedä ja punaiset on semmoisia mitkä on niin kuin semmoisia epäonnistuneempia tilanteita ja se kysymys oikeastaan sitten joka nousee lähinnä ammattilaisten kautta, on se, että pitääkö lapsen olla sillä konsultaatiotapaamisessa mukana vai ei. Siitä on eniten eriäviä mielipiteitä. Et muuten ollaan aika samalla linjalla, että työmuoto on ollut kohtalaisen onnistunutta. Ja tätä asiaa aika paljon sitten keskustellaan. Ja me ollaan lähdetty siitä, että silloin kun mennään sinne vaikka nyt oppilashuoltoon, niin siellä olisi sekä lapsi että vanhemmat, että sitten ne lähityöntekijät. Ja aloitetaan sillä, että lasta kuullaan ekana, sitten kuullaan seuraavaksi vanhempia, sitten kuullaan muitakin. Ja lapsi on niin kuin myöskin tietoinen sitä suunnitelmasta. Ainahan se ei käy sillä, että joskus on sellainen lapsi, joka ei pysty olemaan ja joskus ei halua olla. Mutta se, että voiko asioista puhua lapsen kuulla, niin sitä on pidetty nyt sellaisena kulmakivenä, että voi puhua. Että ammattilaisten täytyy vähän kääntää se puheensa sille mallille, että sitä lapsikin ymmärtää. Ja tätä tämmöistä työtä, jos kun tuossa puhuttiin, Tiina puhui tuosta onnistuneesta verkostotyöstä tai laadukkaasta tai muusta, niin tämä perustuu aika lailla sille idealle, että se verkostotyö pitää olla sellaista, että se on perheille kannattelevaa ja huomioon ottavaa, eikä sellaista, missä on kauhea olla. Että yhtään sellaista verkostoa ei saisi tulla, missä on kauhea olla. Mutta tämä on näin lyhyt. Kiitos. Nyt on aikaa keskustella. Tiuranimen Harri Sodankylästä. Mulla jäi soimaan korvaan, tai kuulinko sitten väärin, mutta sanoitko, että tavallaan se teidän oikeus mennä sinne päiväkotiin tai kouluun edellyttää terveydenhuollon ammattilaisen tavallaan lähetettä tai pyyntöä? Ja jos näin on, niin eikö tämä ole yksi sellainen ongelma, joka pitäisi poistaa? Joo, niin se varmaan pitäisi poistaa, mutta tämänhetkisen lainsäädännön voimassa ollessa näin on. Et sitten me voidaan konsultoida kyllä, jos koulu maksaa sen, me ollaan siellä töissä ja meidän käynnistä aiheutuu lasku, niin sitten voidaan mennä kyllä kouluun, jos koulu maksaa sen laskun. Me tehdään jonkin verran sellaista, että sosiaalitoimi on pyytänyt ihan joissain pulmajutuissa, niin semmoista konsultaatioa, mihin ei tule potilas mukaan, niin ollaan käyty kyllä, mutta silloin se sosiaalitoimi maksaa sen muuta kautta sen laskun ja semmoista työtä ollaan valmiit tekemään, mutta sitä on hyvin vähän pyydetty. Mä kommentoisin tähän väliin, että me ollaan Varsinais-Suomessa tehty tämmöistä avopediatriatyötä ja siinä tulee sama tämä laskutusongelma, laskuja sinne tänne eri puolille ja toivotaan, että tässä maakuntamallista tai mikä tämä nyt onkaan, niin sitten päästäisiin kaikesta tästä sohlaamisesta eroon. Ja me ollaan nyt onnistuttu tekemään niin, että Salon synnytykset, kun lopetettiin, siellä päivystys lopetettiin ja lastenosasto myöskin lopetettiin, niin ne resurssit saatiin tämän avopediatrian käyttöön. Ja nyt seuraavan 2 vuotta tämän LAPE-hankkeen aikana me ei laskuteta mitään, ei minnekään. Se on meidän budjetissa, se on meidän klinikan budjetissa ja me tarvitaan se palvelu. Me mitataan sitä kyllä tarkasti, mutta me ollaan päästy siitä laskutuksesta, halutaan päästä eroon, koska
se on nyt vaan hetki tässä ja se on aika pieni raha, mutta se sähläys on hirveä ja sen esteet tämmöisen hyvän käytännön toteuttamiselle niin on suuret. Ja sitten tulevaisuudessa tietysti maakunnan pitää miettiä, että miten se rahoitus järjestetään. Joo, Pyhäjoen Jukka Jukkis ja THL. On tosi innostavaa ja kiinnostavaa kuulla, kun me tehdään luottamusta suojella lasta verkkokoulusta ja sähköistä opasta, tietojen vaihdosta ja yhteistyöstä. Ja tämähän on aina koettu hirveän hankalaksi. Ja hienoa kuulla näitä tarinoita siitä, että itse asiassa kun me tehdään kulttuurimuutos, eli valta annetaan perheelle, niin me päästään aika paljon näistä ongelmista pois. Ja se on iso kulttuurinen muutos, kun me annetaan koordinaatio ja tämä, että 0,2% kieltää antamasta muille itse asiassa vaan, että he haluaa itse jakaa sen tiedon. Ja sitten meillä on kuitenkin, jos tarve vaatii, että niin meillä on lastensuojelulaki, joka mahdollistaa lapsen edun mukaisesti, voidaan vielä senkin jälkeen toimia. Tämä on hieno, mutta tämä on iso kulttuurinen muutos, kun valta annetaan perheelle, mitä rupeaa tapahtumaan. Kyllä, muita. Eila Laukkanen, kysystä nuorisopsykiatrian ylilääkäri ja nuorisopsykiatrian professori siellä. Ja mä kysyn tästä siis todella hyvä toimintatapa. Ja kun ajattelen, että on kyseessä suhteellisen suuri sairaanhoitopiiri ja alle 13-vuotiaiden, miten mä sanon, tämän, psykososiaalisessa ja perheiden tukisysteemissä on mukana myös kasvatus- ja perheneuvola. Niin miten tämä siihen integroituu ja sitoutuiko kaikki kunnat tähän? Ei sitoutuneet kaikki kunnat, että meillä on ikävä kyllä jouduttu katsomaan, että mihin voidaan mennä ja mihin ei voida mennä. Lähetteellä kun tulee, niin voidaan mennä joka paikkaan, mutta pyyntöjä ei tule ihan kaikista paikoista. Kasvatus- ja perheneuvolat on hyvin eri tasoisia eri alueilla, että siellä on lastenpsykiatripalveluille varustettuja kasvatusneuvoloita kaupungeissa ja Tampereella, mutta sitten on hyvin pieniä siellä kunnissa, että jos perheneuvola pyytää, niin mennään, mutta Tampereen kaupungissa on pääasiassa sellainen jako, että kun mennään konsultoimaan, niin sitten mietitään, että onko se oikea hoitotaho perheneuvola vai lastenpsykiatria, että niistä neuvotellaan aina sitten. Mutta aika kivasti se on mennyt. Alussa oli kyllä semmoista päällekkäisyyttä ja pelkoa, että tulee päällekkäisyyttä, mutta sitä tietoisesti vaalitaan, että ei tulisi. Kiitos. Ehditkö vielä ottaa yhden lyhyen? Joo, kiitos esityksestä. Täältäkin Jarva Jussi Oulusta. Ja ihan tämmöisen, niin kuin kehuttiin, niin loistava malli, että erityispalveluista konsultoidaan peruspalveluja, ennen kaikkea perheitä, lapsia autetaan sillä tavalla matalalla kynnyksellä. Tuossa ei ole mitään, no, vaikutti todella hyvältä. Mutta sitten se, mikä minua kiinnostaa, että kun te siirrytte, puheenjohtaja tuossa jo vähän aukaisikin tätä kustannusmekaniikkaa sillä taustalla, mutta minua kiinnostaa, että kun te lähete on ollut samalla se maksusuoritus tai se vaste siitä, että maksu tulee, niin kuinka te nyt, kun te ilman lähetettä siirrytte tähän, niin tässä alkuvaiheessa, nimenomaan tässä murrosvaiheessa, niin minkä valistuneen arvauksen kautta te budjetoitte ne rahat? Ja miten kunnat ennen kaikkea osaavat sen niin kuin laskea, että kuinka paljon sitä konsultaatioon täytyy varata sitä rahaa, kun mä väitän, että erityispalveluista, kun tehdään peruspalveluihin konsultaatiota, niin se ei ole sitä halavinta mahdollista konsultaatiota. No ei tämä kauheasti erotu siitä lastenpsykiatrian muusta toiminnasta, että lastenpsykiatrian tulee paljon lähetteitä ja paljon toimintaa on, että on pieni osa, 7,5 henkeä on tässä tiimissä niin kuin kokonaisina työpanoksina, kun talossa on 150 henkeä muuten töissä, että on vain pieni osa, että en mä usko, että se kunnan tasolla millään tavalla niin kuin erottuu siitä muusta lastenpsykiatrisesta hoidosta. Tämä vaan kohdentuu ehkä vähän aikaisempaan vaiheeseen, niin voisi ajatella, että saattaa olla hiukan niin kuin oikea-aikaisempaa sen perheen kannalta. Mutta niin kuin reiluuden nimissä käytiin se kierros siellä alussa, että nyt aiotaan tehdä jotain sellaista, mikä maksaa teille, mihinkä te ette ole tehneet maksusitoumusta. Ja palvelusopimusneuvotteluista on käskitelty ja pääasiassa ei ole mitään sellaista hankausta tässä asiassa enää. Alussa oli vähän epäselvyyksiä ja tiedon puutetta, mutta ei ole enää. Kiitos. Varmasti tämä
kaiken kaikkiaan tämä kustannus ja nämä säästöt on sellainen tärkeä elementti, joka tähän tulee, ja juuri tämä varhain tehty työ, niin mikä on se kokonaissäästö sit, mitä se aiheuttaa? Että kyllä tähän täytyisi valmistautua hyvin, jotta ei lasketa pikkusummia, kun nähdään, että siellä on kuitenkin isot säästöt silloin, kun toimitaan varhain ja oikein. Mennään eteenpäin.